Morjesta vaan kaikille, sun Karki täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite skini esittelyvideota. Eli kuten tuosta otsikosta ja thumbnailista myöskin näette, niin kyllä meille on tullut nyt tämä Marshmallow skini tänne item shopiin myyntiin 1500 V-Bucksin hinnalla. Näette kanssa vähän sen tuosta taustalla tuota gameplaytä tästä skinistä. Ja mun on pakko sanoa, että tää on ehdottomasti heti on niinku suoraan yksi näistä mun kaikista lemppariskineistä tästä Fortniteista. Tykkään tästä ihan sairaan paljon. Mun mielestä ihan sairaan siistiä, että Fortnite niinku tekee jotain tämmöistä yhteistyötä, tämmöistä niinku oikein kuuluisuuksien kanssa myöskin, mikä on niinku tosi kiva, ja muutenkaan sitä skini näyttää ihan sairaan mahtavalta. Muuten meillä tosiaankin on tulossa huomenna lauantaina 9 aikaa tämä live-eventti tuolla Pleasant Parkissa, jossa justiinsa niinku on tavallaan niinku tämä Marshmallow-eventti, niin tosiaankin tuun sitten totta kai sitä myöskin siinä sitten kanssa striimaamaan, ja oli justiinsa vähän sen puhetta, että niinku tuleeko tämä niinku skini itsessään niinku tänne shoppiin myyntiin, vai onko tämä pelkästään niinku siellä eventissä, mutta onneksi nyt on tullut tuonne item shoppiin myyntiin. Muuten niin mulla tosiaan oli tuossa mun eilisessä videossa tämmönen starter pack giveaway, sen onnistui voittamaan tän niminen tyyppi, ja myöskin tässä videossa mulla on teille tämmönen Marshmallow skini giveaway, eli jos haluatte siihen osallistua, niin pistäkää noihin kommentteihin, kirjoittakaa giveaway, pistäkää myöskin tykkäys tälle videolle ja tilatkaa tää kanava näillä ilmoituksilla, niin ootte mukana tässä giveawayn arvonnassa. Ja myöskin justiinsa, jos viititte pistää tätä mun koodia tänne item shoppiin KarkeaFPS-koodia, niin olisi ihan sairaan mahtava. Ja mä myöskin ajattelin, että jos te pistätte nytten niin tota item shoppi koodia tonne, mä voisin tehdä nytten tänään iltapäivällä tämmöisiä striimisnipuja, ja jos semmoisen onnistuu voittamaan, niin sitten onnistuisi sitten tavallaan niinku palkinnoksi voittamaan myöskin tämän Marshmallow-skinin, mikä saattaisi niin olla ihan mukava tämmönen pikku jutska. Eli jos viitte pistää tuota koodia tonne shoppiin, pistäkää ihmeessä, ja myöskin jos pistätte, niin tosiaan tältä päivältä tuun joka ikiselle tyypille näistä IG-viesteistä kanssa niin vastaamaan, ketkä pistää viestiä, että hei, on tätä sun koodia tonne item shoppiin pistänyt. Mutta eiköhän mennä tän ite backbling-osion pariin tästä skini-esittelyvideosta. Ja totta kai, koska tää tämmönen valkoinen skini on, niin tähän aika paljon näitä eri backblingeja sopii, ainakin mun mielestä, niin katsotaan vähän, että mitkä sopii kaikista parhaiten, kuten myöskin tuossa videon lopussa vähän se näitä eri emoteita, koska jos te myöskin käytätte tätä niin kuin jotain emoteita tämän skinin kanssa, niin myöskin silloin tavallaan noin valot tuosta noin sitten syttyy, mikä ihan mukavan näköinen sitten totta kai kanssa on. Mutta ensimmäisenä tosiaan tämä Nalle backbling, mä sanoisin, että tämä ehkä on yksi näistä mun kaikista lempari backblingeistä, mitä tähän pystyy pistämään. Näette myöskin tuossa gameplayissä vähän sen taustalla nimenomaan tuota backblingia tuosta noin, mutta pari tämmöistä muuta kanssa, mitä tälle sopii, niin näette tuossa taustalla, että merkkasin tälleen muutamia. Aika monet tämmöiset niin reppu backblingit sopii mun mielestä aika hyvin tähän. Totta kai kanssa just näitä siipi backblingeja, nämä menee ihan muidenkin niin tosi monien skinien kanssa tosi hyvin yhteen, mutta ehdottomasti tämä Marshmallow myöskään tästä ei ole poikkeus. Pistäkää noin kommentteihin, että kuka on tämmöinen toinen artisti tai muuten tämmöinen kuuluisuuden henkilö tai Sixstringi muuten ihan sairaan mahtava kanssa. Kenestä haluaisitte tavallaan, että Fortnite tai kenen kanssa te haluaisitte, että Fortnite tekisi jonkun tämmöisen yhteistyöjutun, koska jos niin kuin Fortnite nyt on alkamassa tekemään jotenkin tämmöistä niin kuin artistien tai muiden kanssa tämmöisiä juttuja, niin varmastikin tämä niin kuin, kun nyt teki Marshmallown kanssa, niin en ihmettelisi, että jos ne tulevaisuudessa kanssa jotain tämmöisiä juttuja tekisi, koska mä veikkaan, niin kuin, että aika monet tyypit on hypeissä tästä skinistä, koska niin kuin, kuitenkin tämä on tosi tämmöinen erityylinen skini, varsinkin kun tähän liittyen tulee kanssa se live-eventti huomenna, niin pistäkää ihmeessä näin kommentteihin, että mitä mieltä ootte, ja muuten, niin kuin, että jos haluatte pistää, mitä mieltä tästä skinistä ootte, koska kuten sanoin tämän videon alkupuolella, niin mun mielestä tämä aika siisti on, ja näitä backblingeja kanssa ihan suhteellisen monta tähän menee, tämä kanssa niin menee ihan sairaan hyvin, eli periaatteessa niin kuin kaikki tämmöiset mustat, vähän niin kuin vaaleimmat reppu backblingit sopii tähän näin mun mielestä ihan sairaan hyvin, niin tässä muutamia tosiaan taustalle, viitatkin menee niin kuin ihan ok, mutta tässä on tämmöinen pikkuinen bugi, että tavallaan noi jutut tuosta taustalta, niin kuin mikä maali jutut nyt onkaan, menee vähän niin kuin tuon viitan läpi, mikä on vähän sen ikävä, että en tiedä, toivottavasti Fortnite niin kuin korjaa ton tosta noin, mutta justiinsa niin ihan kivan näköisiä settejä, tosiaan tämä pipari kanssa ihan hauska on, ja Ghost Portal. Mä oon niinku oikeesti alkanut tykkää tästä Ghost Portal backblingistä ihan sairaan paljon enemmän nyt viime aikoina. Tää niinku on aina ollut niinku tosi siistin näköinen, mutta tuntuu, että tää on kanssa sopinut niinku ennestäänkin niinku vieläkin paremmin näihin viimeaikaisiin skineihin, mitä Fortnite on tähän peliin tuonut. Totta kai justiinsa muitakin tämmöisiä valkoisia backblingeja, tää Lumiukko backbling, myöskin yksi lemppareista, tää Snow Stari, mun mielestä niinku sopii niinku todella monille skineille kanssa, niin kokonaisuudessaan niin dikkaan tosta kyllä ihan sairaan paljon, ja just tätä Nalle backblingia kanssa, mistä vähän sen kanssa jo puhuin aikaisemmin, ja sitten tästä näin kanssa vähän se niinku tämmönen toinen reppu backblingi, tää on vissiin se abstraktskin, niin toi backbling, jos on ihan verso, ja tuommoisia maalikanistereita vähän enemmän, vähän niinku tämmöistä repputyylistä, niin kuin sanoin, ja tää diskopallo kanssa tosi mukavan näköinen on, että jos tän skinin niin silloin ostitte tuollainen uuden vuoden aikana. Muutenkin tää Marshmallow skini saattaa olla ihan sairaan harvinainen skini, ainakin niinku silleen niinku muutamien kuukausien päästä, tai niinku ainakin suhteellisen harvinainen, koska jos tää niinku on tämmönen
tämmönen tavallaan näin spesiaaliskini, niin tämä saattaa olla mahdollisesti, että tämä on pelkästään yhtenä päivänä ikinä täällä Shopissa myynnissä. Tietenkään niin kuin, ikinä, tai niin kuin, silleen, niin kuin, ei voi niin kuin, satavarmasti sanoa, voi olla, että se kanssa nyt on huomenna, kun tämä eventti on, mutta justiinsa niin kuin, nyt muutaman päivän jälkeen, kun se tästä itemisopista lähtee pois, niin tuleeko tämä ikinä tänne takaisin, koska tämä on kuitenkin, niin kuin aikaisemmin kanssa sanoin, tämmöinen meidän ensimmäinen yhteistyö skini tavallaan, niin voi olla, että tässä on jotain niin kuin, semmoisia juttuja, että Marshmallow Epic on tehnyt jonkun sopimuksen, että se niin kuin, on pelkästään justiinsa parin päivän aikana täällä itemisopissa myynnissä, sen jälkeen se enää ikinä tänne itemisoppiin takaisin tuu, en ole ihan satavarma, mutta saattaa tosiaan suhteellisen harvinaiseksi kanssa tämä skini tulla, mutta tosiaan se jää sitten kanssa nähtäväksi, mutta hei, niin tosiaan se alkaa olemaan aika lailla tämä video tässä, pistän tosiaan noita muutamia emoteita pyörimään tämän skinin kanssa, niin kuin sanoin, niin tosiaan aina kun emoteette, niin kanssa tähän skiniin sitten nämä valot tuosta noin syttyy, niin näette vähän sen kanssa paremmin, että miltä se sitten oikein näyttää, mutta totta kai pistäkää ihmeessä tätä mun koodia tänne itemisoppiin, niin kuin sanoin, niin jos pistätte nyt tätä koodia tämän päivän aikana tänne shoppiin, niin myöskin tullaan tekemään tuossa myöhemmin tänään sitten tämmöisiä striimisnipuja, jotka jos voitatte, niin sitten kanssa tienaatte itsellenne tämän Marshmallow skinin, mikä pitäisi olla aika mahtava. Ja totta kai muutenkin kanssa osallistukaa tähän itse giveawayhin tästä näin myöskin kommentoimalla noin kommentteihin giveaway. Mutta hei, se oli tosiaan aika lailla tämä video tässä näin. Kiitos tosi paljon, katsoitte ja nautikaa näistä emoteista. Moikka!